mä oon Eerin ja tänään mä ajattelin ruveta vloggaamaan. Ja siis, siis mä oon mun parhaan kaverin Pinian kanssa ulkona. Sä saat tuolla. Mulla on tällainen kiva takki. Ja tällainen... Se on pinkki ja kuitenkin. Jotkut haukkuu mua kotona siis koulussa tosi paljon lissuksi aika moni. Mut siis ei mua kiinnosta, en mä itteni mielestänikään oo lissu. Ei se oo. Me kävelään täällä junaraiteilla. Ja nyt se sateenvarjo pois. Ja täällä junaraiteillekin. Käännetään kohta takas. Niin ja siis mä oon Eerin, mun nimi on Eerin. Ja mä oon 10-vuotias, tän viikonlopun sunnuntaina paljon täytän 11. Tänään on torstai. Teijäkin kysyi sitä sulta. Ja siis mä nauran aika paljon feikkinaurua. Ei, kato! Täällä tuulee aika paljon. Joo, me ollaan siis täällä pihalla. Ja mä katsoin, että otti juna. Nyt se olikin tämmönen. Ja siis mulla on puhelimena, kaikki nyt varmaan kiinnostaa, mut ihan sama, ei kiinnosta. Mut siis mulla on puhelimena iPhone 4, mä sain sen vähän aika sitten etukäteen synttärilahjaksi, koska mä en jaksanut odottaa. Siis... Kerro mitä sä toivot sitten. Mitä? Kerro mitä sä toivot sitten. En jaksa. Ja siis mulla on semmonen jännä Canonin digikamera. Se on joku Powershot-hommeli. Ja perheeseen kuuluu pikkuveli, äiti ja isäpuoli ja vanhemmat on eronnut. Ja iska asuu yksin koiransa kanssa ja mä käyn siellä joka toinen viikonloppu. Ja iska asuu Tuusulassa, mä asun jossain päin Vantaalla. Ja niin, meillä on siis Jack Russellin terrieri. Iskällä on semmonen pikkunen, sen nimi on Dexter. Ja sitten meillä on Tosainu, voitte katsoa kuuleesta. Niitä on vissiin 13 kappaletta Suomessa. Meillä on yksi. Pinja, nyt se sateenvarjo pois. Ei pysty kulkemaan. Ja siis sen nimi on Remu, sen joka asuu täällä Vantaalla. Ja me käytiin just tuolla jossain. Ja nyt me hengaillaan täällä kaupungilla, kun Pinja halusi sen niin julistaa koko maailmalle. Ja kaikki varmaan näkee, kun me vähän sekoillaan täällä ja huudetaan täysiä kaikkea tyhmää. Meillä on krabula. Noin. Ei vielä. Mennäänkö tänne päähän? No joo, mennään ihan turhaan. Ihan Lidliin asti. Ja siis niin. No, tästä tuli nyt tämmönen aloitusvlogi. Turpa kiinni. Tästä tuli nyt tämmönen aloitus. Onks sä ihan tyhmää? Mä nyt sanoa. No joo. Mennään toiselle junaraiteelle. Ei vielä. Otetaan se jalkakuva. Jalkasiani. Niin ja siis, okei, tästä tuli aika tylsä video. Mä toivon, että kommentoitte kaikkia asiallista. Tietenkin saatte haukkua, jos haluatte, jos se tekee mielenne hyväksi. Tai jos se tekee teille mielihyvää. Mä tiedän, että mua ruvetaan haukkuu pikkulissuksi ja mä oon liian nuori vloggaamaan teidän mielestä, mutta eiköhän jokainen saa vlogata milloin haluaa. Vaikka 0-vuotias vasta syntynyt saa rupea vloggaa se iPhoneilla. Okei, toi ei olla asiallista. Mut joo. Ja siis... Ei itse laittanut peiliä. Ja niin, mulla on peili. Mut mä eksaan tästä. No kato tosta, et vielä ainakaan. Sä tulet sillä tjum, kauna. Ai! Okei, joo, tästä ei tullut ihan... Muista kertoa, että Mistä? Ai niin, ja mä rakastan kauhuleffoja. Ja siis mun paras kaveri on Kauna ja Pinja. Tällä hetkellä mä oon Kaunan kanssa riidoissa. Ja monet ei varmaan usko, että mä tutustuin Kaunaan. Mut siis mä tutustuin Kaunaan silleen, että Kauna tuli meille. Se asuu meidän naapurissa nimittäin. Kiinni. Ja sit se tuli niinku meidän naapuriin. Ja sit se tuli niinku meille ilman mun lupaa. Ja sit se säikäytti mun koiran. Joten mä suutuin sille. Mut nyt mä oon taas sen best friend. Forever. Mut kyllä mä oon sun BF.
Mä sun poikaystävä. Okei, joo. No, tästä tuli nyt 5 minuutin video, mutta moikka!